No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä oon Pottuksella. Sen palautan tällä kertaa vähän lisää League of Legendsia. Ja niin kuin näette, meiltä heti lähti joku tyyppi nimeltään Digitti, eli se oli meidän ydyri. Ja tosiaan mä pelaan tällä kertaa vähän ei niinkään yleistä tyyppiä, sanotaanko näet. Mä oltin kyllä ehkä väärän, mutta kuitenkin, niin mä pelaan Trashia AD sieltä, koska vitut, mitä väliä. Tää on normipeli, niinku varmaan älyä, että ei mitään vitun väliä, mitä mä pelkein pelaan tässä. Mä otin vaan Trashy ADSin, koska voin. Ja tää noin, niin en mä tiedä, mä vaan otin tämän. Mä ostin mä eilen, mä olin silleen, vittu mä mitään supportiksi pelata, niin tää noin. Sä voisi pelata ADSilta, tää on normia. Niin minä en välitä, häviänkö minä vai en. Niinku mä sanon monessa aikaisemmassa videossa, sillä ei niinku mitään vitun väliä, häviänkö mä tän pelin vai en. Vai itse asiassa ihan tää semmonen heittäminen, jos omat on semmosen vitun retardis bastardos kusipää mulkku, jotka osaa yhtään mitään, niin silloin saattaa vähän haitata jopa. Ja tää niin en mä tiedä. Se nyt vähän on silleen, niin. Ja tää mä en tätä tyyppiä vielä osaa pelaa tähän täysin. Ja se nyt ei mikään yllätys, mä oon pelannut täällä yhden pelin tällä tyypillä nyt siitä, kun eilen ostin tämän, niin ei oo mikään ihme varmaan sen osaa täällä pelata. Mutta eiköhän mä nyt jotain saa tällä aikaa. Mä eilen mitä pelasin, tää tyyppi iski ohjelman saatanasti. Siis ihan vitun hullua. Mutta niinku, en tiiä, se oli vaan aika hullua se homma, että niinku iski ihan vitusti näillä peesikättekeillään. Ja se oli ihan vitun läppä, kun meikä poika tosiaan meni ostamaan diamantin tälle, ja sitten oli vaan sille, hetkonen. Tämä iskuthan on rangeria periaatteessa, niin eihän se tulee niinku se vitun hydran buffi tähän. Oli vaan sille nanni, vittu GG. Meikä vetää tällä Tressillä hydran kanssa. Ja tää noin. Musta tuntuu, että näitä vastaan myös saattaa hävitä vittu. Ai. I am fast. I do lots of damage, mulla on vaan jo yhtä potion ja näillä on. Pystikö mä lyömään tuota rangin ulkopuolelle? En näköjään. Se on tosiaan potion, niin mun pitää olla vähän. Pitää tää olla varuilla, että onko tuolla. Mikä tuolla muutenkin on vittu. Jaa. Mentiin kuolleen, piti käyttää flashia, kun tää ois tullut päälle kuitenkin. Vaikka se on level 1, miksi se kävi päälle level 1:ssä? What the fuck? No mulla kyllä meni ihan täysin turha flashia, kun se oli level 1 tosiaan. Sillä on se kuu muistaakseni. Nyt se on level 2 näköjään. Kuule minä. Jaha, barrier, enkä se kerran ikniteen heittää vittu. Hienoa. Tää alkaa vitu hyvin tää peli näköjään. Ei jos pitänyt hypätä suoraan päälle, sen voi sanoa, mutta en mä nyt saa ostettuakaan mitään. Fun. Ja katsotaan mitä tää botti menee, ne on mun niinku 2 levua elänyt toi Queen, mut ne. I don't care. Meidän toppi sentään voittaa, vai sit onko vielä passive? On. No niin, ei sitä oo sanonut sitä varmaan tapettua, vaikka nyt niinku saisikin tuosta moodista pois. Ja tosi mä unohdin selittää, että mitä kaikkea meillä nyt täällä on tässä pelissä. Elikkä meillä on Alistar, minä botti, elikkä Alistar Threshbotti. Meillä on Udyr Jungle, Syra Midi ja Rengar Toppi. Niillä on Atraxi Toppi, TF Midi, Queen, Leona botti. Ja tää noin, no siinä kanssa aika pitkälti oli sitten. No, tuon, tavallaan sielue täällä. Ei loppujen lopuksi niin vaikea olisi näitä tappaa täällä. Näette, mä teen suht paljon damagea täällä. Tällä tyypillä. Ja tuolla me ydyrillä jotain ongelmia nyt connectaa tähän peliin. En tiedä mitä helvetti senkin tekee. Niin, ja tykkää tietenkään mun nunkaavos hienoa. No niin, come on. Mekä yrittää läästä tällä erittäin hurjasta. Mä oon saanut 5 sielua. Ja tää on, musta täällä on vähän jännää läästä täällä yömmäs muutenkin paskaa. Jaaha! Reported! Jaa! Tappoja vie, saatana. Ei mistä kinssaa. Eikä se oo Alistar reportti. Mä menisin vielä heittää Ignit varmasti saa sen tapoa, mutta ois pitää näköjään heittää se Ignite vittu. No! 5-5 kombo, Hermanni! Voi vittu, tää on kyllä hyvä tää mun oma. Fug! Suora huti vaan. Oi voi. Tämä saattaa mennä erittäin huonosti, se Queenin kohta tulee, niin fug. I am dead.
Ei voi muuta sanoa, että ei paljon sanoa, mistä se tulee se queenin kohta. Kun ei käytä semmonen pehenkään vielä, kun minä olen jäljessä. Aha. Juu. Mitä? Vihullakin on rengari, vittu. Puska se pois! Puska se pois! Puska se pois! Hui helvetti. Perhää, kun tuli rengari siihen vähän riehumaan. Tuli vähän kuumutukset tohon hommaan. Mutta eli pitää muistaa, että massa sepyri. Mä astin viimeksikin täällä sepyri. Oli vitun parasta. Ehkä parasta ikinä pelata se tälleen niinku, että I don't give a shit. Niin mukavaa. Ja missä vitus mulla on tullut 7 AP? Tuleeko mulla näistä AP:tä? Tulee, katsotaan. Mä en edes tiennyt. Jännä. Mäkin tos hyvin kattonut tän championin nää tiedot ihan selvästi. Mitäs toi on ostanut? Sillä on kritti, etsä mitä avarisen bladea ottaa. Tuossa on rahaa niin vitusti nuista, se on mun muutenkin elää, niin jumalauta. Ahan se vielä puskee. Fug! Ai. No niin, ihan muhani jottaa niistä. Onks mulla tarpeeksi damaakin niinku tappanut kerrasta, jos tykki asuu niihin. Aha. Nyt täällä on sitten tämä vitun Leona naakkakin, saatana. Minä toi queen meni, menikö se peehän? Mä en sitten pitäis maksata ensimmäisen, koska en vaan halli tätä tyyppiä. Mutta no, se on nyt pikkupikoja. Se aina kaikkea tarvii osata. Mutta tää on oikeesti stressitunut, kun mä en ymmärrä miksi tää niinku... Miten tää voi olla näin hyvä AD-kärrynä myös? Vaikka tämä niinku pitäis olla support. Tää on myös supporttina helvetin hyvä. Mut niinku, what the fuck? Why you do so much damage? Mitä helvettiä? Plus tuo armori, mitä saa vielä tosta sieluista, niin se on ihan helvetin hyvä jotain AD sitä vastaan, niinku varmaan voin porukka kuvitellakin. Ihan kehän tuohon väliin mennä. Ai helvetti, mikä minne oikein tuli? Eiku jaa, se oli tuo... Noin. Tuo se ihme istui. Tuo meni vaan huti. Tai no, en tiiä, mihin se piti osua. Ei se ainakaan minun osunut, mutta huti. Mitä se on? Ei mitään, se on pari potionia vaan. Sen takia, kun se lähti B-hän äsken. Se on pari potionia. Give me all them souls. Mikähän droppirate näissä sijoilussa muuten on? Milloin niitä on tulee? Aha! Terve! Okei. Okay. Sieltä tuli... Mitä vittua? En kyllä ahtunut tuolta. Mä olisin voinut ihan hyvin jäädä tappelemaan varmaan tohon. Mulla olisi ollut vielä ignite kaikki, mutta siis... Mut! Se vaan tuli jostain helvetin persessä tyyppi sille. Sup! Ja sitten joku Leon sai musta tapoa. Se on kyllä hyvä juttu, että Leon sai musta tapoa. Se on se hyvä juttu tossa, mitä tapahtui. Se sai tapoa. Kuoliko Alistarkin? Kuoli. Kuoli, joo. Elikkä tää noin. Mulla on nyt vähän potissa niinku kämppii porukkaa. Oliko mä niinku... Näillä on muistaakseni tämä... Botte on ihan täysin preemare, plus niitten jungle taitaa olla preemare kanssa, että näillä on joku 3 preemare täällä. Ja mä eikö tuon oikeesti yrittää pölliä tuo? Se ei varmaan tuo, mutta rengari. Mä käytän se vitun lanterni! Mitä helvettiä? Are ua retard! Mitä vitun vittua? Vai... No... Vittu. Miksi se käytti lanternia? What? Siis... Siis mä pystyn... Siis mä juoksin suoraan sen vittun TF-korttiin tossa vielä. Ihan suoraan. Mä yritin, että mä olisin flashannut vittu, mutta ei sitten. Oltis ihan hyvin voitu tappaa nuo kaksossa heti. Niinku ei niinku kukaan olisi kerran tullakaan siihen. Mutta kun tämä vitu Alistar ei käyttänyt lanternia, niin en minä nyt voi tehdä yksin sille mitään. Se on vaan kuolema mulle. Sorry, just too depressed to know this. Mitä vittua? Watch out, we got the emo over here. Ei jumalaa taisi. Katsotko se rupee vinisimään, että joo, kassit tippu eilen. Vitu 5x5. Mä taas erittäin reiluna täällä nähtävästi.
Mut tosiaan niinku, jos joku ihmetellä, että mikä tää mun builli on, niin jää. Dunno. Mä tiedän, että sinne kommentteihin kuitenkin tulee tää minion, että mikä tää builli on ollut. I don't give a shit. Mä nyt builtaan tää pitu randomia tälle, eli tos noin ite meitä. Ja tää on Ydyri ja Afki, sekin on totta, joo. Ja report Ydyr, please. Normal game OP. No ei, mutta jos mä hävitän kun Ydyrin takia, niin se on 5-5. No kyllä tietää, että se on Afkissa, niin ne voi käyttää tämän nyt etuna tämän koko homma. Etuna tämän homman. Ai vittu. Ampui jotain kolme laike minun samaan aikaan. OP. Aha. Aha. Hello minion. Aha. Aha. No mitä vittua, ei nyt oikeesti. Jumalautta mä preemonen potti, niin vitun rasittavaa olisi. Ois ollut taas niin helppo voitto tuossakin vittu. Nyt on vaan kusee tää preemonen meille ihan vitusti. Tai sit kusee tää minun peli ihan vitusti, kun aina tulee joku rengerpengeri tonne vaan hyppimään. Sulle TF-kin vielä, hieno homma. Ihan kun ois ollut mitään mahdollista muuten katsoa. No sen tämmönen toppi voittaa, mutta kaikki muu häviää. Nyt Queenilla on niinku 4-1, wuuu! Ja nyt muuten lähti nettikin vielä. Se ei vaan... Mut lähti ihan kokonaan netti, okei. No, tämä on jotain ihan uutta. What the fuck? Olisiko mun morel vai mitä vittu oikein tapahtui? What are you doing, man? Okei. Mitä helvettiä? Where the fuck did my netti go? Netti hävisi kesken kuvauksen. No network access. Mitä? Modemi, what are you doing? Jaa, mitä vittu mun modemi oikein tekee taas vaihteen vuoksi? Joku kusipää homo tulee räppää tää nettikaavalle tai vahingossa katkassa, niin silleen... Siis mun modemi, mä oon resettäs justiinsa. Mitä helvettiä? Mitä sä oikein teet? Mä yritin pelata lolia täällä. Ei nyt saa pitää tommosia tehdä kesken lolikuvauksia. Mitä vittua? Joo, modemi report please. Feeding enemy team. Ja selvästi oli lakiin syytä kaikki nuo aikaisemmatkin kuolemat, koska saatana paska netti lakas. OP. Ja voisitko Windows vaikka etsiä ongelmia tää homma? Looking for problems in name resolution. Juu. Kyllä. No nyt se näyttäisi, että meillä olisi netti taas vaihteen vuoksi oleminaan. Nyt se resettäis taas itsensä. Voisitko lopettaa sen resettaamisen vitun läskipaska? Moremi, stop! Mä nyt menetän arvokasta peliaikaa täällä. Erittäin arvokasta peliaikaa. No, nyt se näyttää, että mulla olisi netti, mutta mulla ei... No... Okei. Okay. Okei. Okay. Eli minä kuolin. No, sehän on kivaa vittu. Avaisomai vittu, internetti päättäis niin kuoli vittu. Ai, hieno. Jaa, sillä menee kaikki omat kuolemakas. Tsyrä ei käytä ultiaan. Tsyrä. Miksi se käyttänyt ultia? Vai Yno ulti? Mitä helvettiä? Oli mun tuolla puskassa vittu. En minä voi ultata vittu. Ui helvetti. Tuo kun se osunut, olisin kuollut. Sielujaa, mä jäin ihan vitusti levussa jälkeen tossa justiinsa. Ei sillä, että mä olisin muutenkaan eilä ollut, mutta... Aha. Kritti OP näköjään. Mä ottan meidän bluuta tällä hetkellä. Jaa! Fucking run! Run! Ihan vitun nopeasti. Mä voin tehdä näille mitään. Mä oon hävitty tää peli jo. Nyt kattaa meille Dragoninkin, kyllä. Ihan kun me voitais tehdä mitään. Ne on ottanut tämänkin, vitu hienoa. Siis me ei oikeesti voi tehdä yhtään mitään missä. Tää on niin hävitty peli taas, ettei mitään järkeä. Mutta me ei tuo paljon auttanut toi mun netin pätkäseminenkään tähän asiaan. Noin, hienoa vaan, juu. Erittäin OP ADC olen minä ainakin. Näillä itemeillä voin sanoa sen. Nytkin on vasta ottaa se, vai mitä helvetti oikein tekee?
Your team has destroyed a turret. Jep, nyt nää otti sen. Run! Ja vitu nopeasti juokset, niin saatana. Voi helvetti. This is so scary to be over here. Täällä kun rengari heittää ultisa kohta tulevan päälle. Aatroksi tappaa vielä topissa rengarin, hienoa. Nyt rengari on 0-0-6, se ei ottanut yhtä tappoa. Nyt Leonilla on 2-0. Oho, enkä saanut, se tekee ihan vitu vähän damakea tää fleili. Tai flei. Botti on niin hävitty, fugu. Mulla on niinku, paljon mulla on? 6-2, sillä on 8-7, vaikka mulla oli afkina, mutta sillä on 6-2 tosiaan. Siis mulla on 62 läästittiä. Jää, mä luultavasti näin mä nyt tähän vielä kuole. Ei se siis tule vastaan. Aha. Tässä on toisen suuntaan muuten flailla tottua justiinsa. Sen voin sanoa vittu. Wrong way I've lured him at. Ai. Ai. Run. No. Fäkit, ois nyt juossu vaan siihen suoraan. Ois helpottanut minun elämää aika paljon. Mitä vittua, maassa menee toppi. Hieno, nyt kuulee topista lössiä. Oi vittu. Oi vittu, tuo damage on kyllä jotain kamalaa tuolla vittu. Koska käyttää se lintumonsa ja tulee tappaa myös. Mitä? Vittu, kun ei mitään tapahtunut. Käykki iskut käyttää eikä mitään. Ois tuonne varmaan käyttänyt tylin tämä siihen, niin se olisi vaan ottanut tykiltä osumaan. Kun ei flashikas periaatteessa varmaan hyödyttänyt mitään, jos mä olisin ollut niin kuin jossain tässä alueella näin. Se olisi käyttänyt se ulti joka tapauksessa, mä olisin kuollut siihen sitten. Mitä itemet sillä oikein on? No ilman kos se tappaa minut nyt nopeasti, vittu. Vähemmästikin tappaa, no vittu meikä 0-5 täällä. Paras stress ADC EU. Ei vittu, tää kyllä mahtava. Normin pelit rules. Varsinkin kun minä niitä pelaa. Mulla on taas 31 AP tuli jostain helvetin perseestä. Kivoja sieluja. Paljon mulla on tullut armoria. 26, okei. Okay. Mun builtikin on kyllä sen näköinen, että mä oon paras ADC ikinä vittu. Tarvii lisää attack speedia. Voi läästit täällä paremmin. Sielua lisää, vois käydä nuo tappamassa tuolla. Aha, nyt saattaa lähteä midi. Tästä ei. I'm coming to help! Mä ois voinut tappaa mut ihan hyvin just isä vittu. Vittu kun en nyt kehannu. Jaa! Ope! Minion! Fuck, Saatiin sentään tappu, mut sekin meni jollekin saadaan syrälle. 5-5. Minä tein kaiken homman, vaikka sen käytti ultisa siihen, mut kuitenkin. Miksi minun flingi osunut siihen, vittu? Sä et lähde minnekäs, saatana. Evil flash for u. Perkö mennessä lähteä karkuun? Jumalauta. Aha! I am dead. Ei, stunned! Ei vittu, miten tuuristunni, homo! Tää on tuuristunni, mut voi vittu. Attack damage, mitä sitä oikein ostas? Pitäisikö sitä ostaa lifestealia vähän, yrittää ainakin vittu. Vai pitäisikö sitä mennä johonkin ihan trolleis buildiin? Täältä mä oon kyllä jo. En minä vittu tiiä. Mä en voi sanoa mikään trolleis buildiin, kun mä en oo ikinä pelannut täällä muuten kuin nyt silleen kunnolla mitenkään mistään. No kunnolla! Kunnolla, jep. Kyllä. This is very kunnolla pelaamista. Mä haluan tuon. Give me a sword. No niin, come on. No jos mulla olisi ollut tämä miekka, mä olisin tappanut sen perkeleen apina sillä aikaisemmin. Se on static shift. Ai niin, static shift mun pitää ostaa. Niin, joo, kyllä. Static shift. Mitäs se vaatii? Se on. Missä se on? Ei se oo tässä. Ei mikään. Static shift. Siinä. Ope. Aha. Hei.
Ja taas tuotte se tappoa. Voi jumalauta, voisitko lopettaa tappoja ottamisen? Idu all the damage and uus tilma kills. Kerrankin ehkä yhä auta, että tekisi jäädä. Idu all the damage. Ope. Ehkä mä tarvin tommosta. Okei, okay, eli mä en tarvi sitä miekkaa, mikä mulla nyt on. Mun statiksivi on semmonen, mikä täällä on pakko ostaa. Se päräyttää niin vitun kovasti aina. Ihan vitun nopeasti karku ennen kuin kaikki tulee minun perään. Ja kun Guini tulee tuolta raiska mun perse yksinäisenä lintuformissa. Silleen pupupuu, padapapapadapuu. 1-6. Wow, näillä mennään vit. Farmassikin jäljessä enemmän kuin lakisalli. niin hyvää lolia tämmönen. Morning lols. Kirjaimellisesti lols, ei voi muuta sanoa. Et... Joo. Noniin, annahan vähän sitä, olisiko mitään. Boom. Mun pitäis opettaa olla käyttämään tuon fläyjä. Mä en oikein vielä hallia sitä, niin ihan jees. Tiellä ottamasi ottaa. Ne ottaa dragonia sillä näköjään. Rengari! Rengari! Hei! Lol. Aha! Allistar menee sinne vittu yksi. Ultaa! Ultasit väärän henkilö kyllä nyt. Saatana, kun tulee damakeet. Nyt varmaan lähtee tuon tukka. We will dive, uu. Fug! Eikö sen nyt pääs karkuun, uskon jo. Vittu, antakaa nyt tappoja mulle ees, jumalauta. Rengari pengari ottaen tapaa. Eikö saa kohta tuon? Eikä minä lähteä karkuun tai kuollaan sielua, kiitoksia, noin. 53 sielua, eli mä saan melkein 40 armoria noista. Mä oot 39, 75 armoria. Okei. Okay. Aika vähän kyllä, joo, mä en tiedä. Syra are you gonna die, no. Syra on OP, Syra ei kuule koskaan, vaikka sit se on kuollut jo 6 kertaa. No, sama vai kuin minä. Sillä on vaan tappoja, mulla ei. No, mulla on 2, mutta... Hei, kone, what are you doing? You are not supposed to like. Painanko mä jotain nappia, mikä laittaa tätä laginappulaa painoa varmaan joku vitu omituinen nappi jossain. Nää tuoron baroni muuten just äsken. Tää ottaa avat varmaan baronia. Mä tarvin lifestealikin, kyllä se on pakko sanoa, että lifesteal on se 5x5. Jaa, huutaa vaan niin kaikki kuolee ympärillä. Ois se ihan jees, mulla on muuten niinkö punainen, hui vittu. Oho, onnistu vielä tuosta heittämään hutia tuosta. Ope. Isave u. Lol. Nyt en juokse karkun maan vitun nopeaan. Ui saatana oikeesti. En edes ottanut osumaan. Not even close. Huono vaan tuo Allistar sen tapoon. Mä olisin voinut lyhyä sitä vielä nopeammin. Mä olisin pitänyt yrittää juosta karkuun sitä tyyppiä. Hakata sinne samalla aikaa, vaan pysyä paikallaan silleen. Jep jep. Aha. Mitä vittua, hienosti kaikki hutii. Moni levonen toi oli 15. Onko se 15? Se on 15, joo. Se on hyvitysti enemmän farmi kuin mulla. Jumalaa. EM coming. No, vitun päiköt. No niin, kiev, noin. Aha, midissä ei kuinka voisi kuolla. Aha. Hivitun 5x5 oli tuo minun. Vai vittu. Aika OP kompas. Ai vittu. Mitä ei osunut tuon fleisien? Haista vittu. Ah. Ei oo pelkät pääs karkuun. Statiksi vielä ampu sitä vielä.
Mitä mun koneeksi tekee? Mulla on kavallipytila ihan tarpeeksi, mulla on kaikki muut ihan tarpeeksi, sillä olisi ollut vielä rengarikki, niin se olisi varmasti just perää. Haa. Onko meillä hengissä, kun on ydyri on? Perus yksilevuinen ydyri. Miten se voi olla yksilevuinen? Eikun tässä ei ole globaala XP:tä. Unohdin, saatana. Ostan tuo. Enää tarvitaan 500. 55 ultin, se menee vielä kuolemaan. Hienoo vittu. Ah, so good player. So good. Joo, mä menen bottiin. Mä en oikein tiedä, kun en mä varmaan pärjä kellekään 1v1 tästä tai niinku muutenkaan aakki tähänkään vastaan vittu. Rengarikki varmaan räiskee mun persi ihan täysin. Mä sit tiedä, kun mä saan tosta static shivin, niin mitenkä hyvin mä rupean tekemään damakeja. Jos mä krittailen, niin varmaan aika paljon. Ois mun tähän vitu OP:sta vois käyttää omaa lanternia sille, että pääsee karkuun. Aha, mä voisko nyt vaikka krittailla vähän, mä saan niitä lästittäkin joku päivä. Noin, tuon saan ihan kohta. Se ei näyttänyt olevan aika kettää. Juu, eiköhän tää on mun. This is mine. Eikä se no niin hyvä sanoa se tyyppi. Se muuten tappaa se vittu. Ja no mä voisin kyllä minä ottaa, ei vaan muuta sanoa. Kiitoksia. Lanterni, onko ne ottanut paronia? Ei. Mä katsotaan, että kukaan vittu oltaan kävellyt, kun se olikin Alistari. Hei. Run! Run! Vitun idiotit, juoskaa! Why are you so dumb? Minä en tule auttamaan. Fuckers. You got the double kill. Hei! Mulkku! Topi, stand siellä! He will come and kill you. You will not get mut over. Ihan kohta static shivi. Ihan kohta. Miks mä FPS droppailen? Mitä mun kone tekee? No. What is my computer doing? Miks mun FPS on pieni? Mikä vittu mä oon täällä taustalla? What the fuck is happening? Miks mun FPS on pieni? Elä sä oot frapsi yrittää taas... Ei. Okei, okay, nyt se toimitaan sehän normaalisti. Taas tippu se FPS, mitä vittua. Okei. Okay. No eli nyt mä pääsen B, mä pääsen ostamaan tuon. Statiksivistä mä voin ostaa jotain muutakin hienoa. Ah, sieluja! Jep. Aaaa, oh, niin paljon sieluja. Täällä hurretaan. Mitä vittu mun kone tekee? Lopeta! Mitä mun kone tekee? Onko tässä kovalevyt hajoamassa kunnolla? No ei vitussa. Mut mitä tää tekee? Stop! Mikä tää miekka oli? Mihin me tää tarvii? Varmaan tuohon. Okei, okay, ostetaan tuo sitten. Onko yleis ketään, kello on armoria? Kaikki niillä on joku, jolla on armoria. 475, no ootellaan mut 475. Onko niillä kellään armoria? Onko niillä ketään kestävänten tiimissä? Ei, ne kaikki on damagea. No. Leona. Jep, siihen minä fokussaankin. No totta kai. Run, Tress, run! Static shift! Tuo kuini on ihan paska pelaamaan tää videopeliä, niin mä kyllä voittaisin late games. Oi vittu. Höp! Evil kill all! No mitä? Kesken ilmalennon heti. Älkää kuolko! Jaa! Ope. Merenger on kuppanen vittu. Aha, ja Aatroksi puskee loppuun sillä taas vittu keikki. Ah, perus Aatrox käyttää ultit ja kaikki, et saa tapoa vittu. Se on just finissä. Mikä kiire sillä on toi finissä? Tämä peli on hävitty niin nopeasti, tai niinku niin hyvin ja muutenkin, tai niin pahasti. Hyvä! Kuole! Kuole! Passive. Spavnaa vittu. Voitti tämä peli just. Ultaa! Sillä ei ultia. Tapas se!
Hyvin! Eat the fan! Fuck you all! Perkele! Vitu Aatrox kun backdoor, saatana! Huhhuh! Vittu mikä kuumutus defendi oli kyllä tuo, mun sanoo. Tikättä ulti kaikki, et pystyt puolustamaan. Nyt se on vaan perus TF ulta ja se sitten on GG siinä vaiheessa. Report Aatrox for mitä? Siitä items. Aha. Kattaa baronia vai? Jep. Jättekin baron. I am coming to steal. Hello. Ei, kuini! Kuin ufuk! Mistä vitus tuo oikein tuli? No en tiedä, mutta tosiaan tässä oli tämmönen vitun OP-peli. Ei jumalauta oikeesti. Mutta ei mulla oikeastaan muuta tässä, mutta oli tämmönen peli. Toivon mukaan tykkää tästä videosta. Muistakaa kommentoida, tykätä jos pata mun kanavalle, sitten mitä semmoista vielä tehny. Ja ei mun sanoa, tähän oli vähän outo peli. Meillä oli Udurafki, minä kusin Threshillä. Mulla pätkäs netti kesken peliin. Ja en tiedä mitä muutakin vielä on tapahtunut taustalla. Mutta joo, ei mulla muuta. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Eli heipä, hei.